Teknologialla on ihan valtava vaikutus ihmiseen ja ihmisyyteenkin. Et jos nyt mietitään teknologiaa vähän laajemmin, että jos ajatellaan, että siihen kuuluu kaikki työkalut ja erilaiset keksinnöt ja järkevät toimintatavat, mihin on päädytty, niin ihminenhän on valmistanut teknologiaa koko olemassaolonsa ajan. Ja voi ajatella, että se on yksi syy siihen, miksi ihmisiä on edelleen nykypäivänä, miksi ihmislaji on niin menestynyt. Eli me ei nyt eläiminä olla silleen kummosia. Meillä on aika kehittyneet aivot, mutta me ollaan tarvittu teknologiaa ihan vaan siihen selviytymiseen. Se on ollut meille selviytymistaito, se kyky valmistaa teknologiaa. Koneet osaa tehdä uskomattomia temppuja, mutta ei ne ihmistä korvaa muuta kuin hyvin rajoitetussa asioissa. Taskulaskin on korvanut ihmisen siinä, kun lasketaan prosentteja, että mitä tämä 30% alennus sitten tarkoittaa näistä farkuista. Epäilemättä se tulee korvaa yhä enemmän ja enemmän ihmisen semmoisissa rutiinitöissä, mutta tätä nimenomaista luovuutta, niin kun emme vielä edes ymmärretä, mitä se on, mitä tapahtuu täällä ihmisen päässä, kun me ajatellaan, tunnetaan, muistetaan, hoksataan jotakin, niin ei me sitä osata koneisiinkaan siirtää. Et tekoäly on kyllä, sanoisin, että hyvin kaukana tulevaisuudessa, jopa tämmöisessä vähän tähtitieteellisemmässä mitassa. Mutta mä uskoisin, että ihmisälykkyydessä, koska automaatio nyt etenee ja tekoälyn kehitys etenee huimaa vauhtia, niin tulevaisuudessa ihmisaivoja tarvitaan just siihen kontekstin ymmärtämiseen, just niiden tilannesidonnaisten asioiden ymmärtämiseen, toisten ihmisten ymmärtämiseen, mikä vaikuttaa siihen, että onko toiminta älykästä vai ei. Ennen vanhaan sanottiin, että meillä on tietokone tekee jotakin, niin se oli tosi hienoa. Nyt se ei enää piisaa. Nyt pitää sanoa, että tekoäly tekee jotakin, vaikka kyse on itse asiassa edelleenkin ihan samasta. Vähän hienommista koodeista, algoritmeista, suuremmasta tehosta koneissa, mutta ei siellä sitä älyä missään ole. Mutta sitten semmoinen tiedon nopea prosessointi ja pikkutarkka asioiden muistaminen ja tällaiset asiat, niin ne ehkä kannattaakin ulkoistaa sille koneelle ja sitten hyödyntää sitä koneen älyä oman ajattelun tukena. Tiedon hierarkia, se on räjähtänyt. Siis siinä mielessä, että ennen tietoa sai seinien sisältä ja tietyistä paikoista ja tietyiltä ihmisiltä. Siellä se Jussi olisi edelleenkin suolla kuokkansa kanssa, jossa olisi tullut ponsset ja zetorit ja uusi teknologia, joka siellä sitten vapautti ihmisen siitä raadannasta. Uusi teknologia, robotit, tekoäly, mitä kaikkea tuleekaan tämänkin vuosisadan mittaan, vapauttaa ihmisiä yhä enemmän tekemästä työtä pakosta. Sen sijaan tekee työtä, koska se on tapa kuluttaa aikaansa, olla sosiaalinen, toteuttaa itseänsä. Se on se työn tulevaisuus, katsotaan vähän pidemmällä tähtäimellä. Tänä päivänä, niin kun meillä on internet, meillä on kaikilla tavallaan työkalu, mahdollisuus olla uteliaampia kuin koskaan. Mä käytän samaa internetiä kuin Paavi tai Trump tai Zuckerberg. Tavallaan, että me kaikki hyödytään siitä samasta niin kuin valtavasta jotenkin mahdollisuudesta. Niin meidän pitää ymmärtää, että asiantuntijuus tätä kautta voi myös olla hyvin erilaista, mitä se ennen oli. Nuorisolla ylipäätään on paljon osaamista ja tietotaitoa. Ehkä ne osaa ratkaista sellaisia ongelmia, mitä vanhemmat edes tiennyt, että on ongelma. Niin meidän pitää ehkä määritellä se asiantuntijuuskin uudestaan. Et me voidaan opettaa toinen toisille nuoret ja vanhat asioita ilman, meillä on sitä niinku virallista, sitä vanhakantaista niinku tavallaan mallia, että sulla on ne tietyt tutkinnot, tietyt arvosanat ja muut. Niin tässä mielessä tiedon hierarkia on mahdollistanut uudenlaisen asiantuntijuuden. Kyllä se nimenomaan se nuorison aktiivisuus, uskallan sanoa kansalaistottelemattomuuskin, koululakot, Greta Thunbergit, niin edelleen. Juuri sitä, että nuoriso muistuttaa meille vanhemmalle porukalle, Thunberg sanoi, että kuinka te kehtaatte. Että tehkää enemmän, älkääkä vaan olko huolestuneita. Niin, ja se mikä on kiinnostavaa tässä ajassa, jos mietit Gretankin vaikutusvaltaa. Hänellä on enemmän vaikutusvaltaa kuin yhdelläkään keskiajan kuninkaalla. Jos mietit, kuinka paljon ihmisiä Greta on vaikka tavoittanut tai saavuttanut, niin meidän pitää myös miettiä uudelleen vaikka valta ja mitä se on. Kuka vaan meistä voi muuttaa enemmän maailmaa kuin yksikään hallitsija 1000 vuotta. Me voidaan kotona omassa vaikka sohvalla niin koodata seuraava Facebookiin. Se muuttaa miljardi ihmistä elämää. Koska tämä on meille homo sapiensseille vähän valitettavasti hyvin lajityypillinen käyttäytyminen, että nuorena me ollaan osa ratkaisua ja sitten me yhä enemmän ja enemmän muututaan osaksi ongelmaa niin, ettei huomatakaan. Ja kyllä tässä ilmastonmuutoksen kohdallakin on ne vallassa olevat setämiehet ja muut, niin jotka ovat se suurin ongelma, suurin
kanto kaskessa, että me saadaan tämä maailma pelastettua ja ilmastonmuutos kuriin. Ja siinä juuri sitten nuorisolla, nuorten mielipiteillä, toiminnalla, aktiviteetilla on ihan keskeinen osuus. Ilmastonmuutos on meidän koko ajan se kaikista tärkein, isoin haaste, mikä meidän pitää ratkaista. Se ei yksin teknologialla ratkaisu, tai tule ratkaistuksi, koska me tarvitaan käyttäytymisen muutosta. Totta kai teknologia voi auttaa meitä tosi tehokkaasti, parantaa jotenkin ratkaisuja, mitkä ennen oli vaikka tosi toimelle päästöjä tai saasteita. Mutta se ei yksin riitä. Mä näen, että teknologian paras anti meille on se, että se auttaa meitä muuttaa meidän käyttäytymistä tosi nopeasti. Sä mietit, että ei se ole internetin tai puhelinten tai tietokoneen vika, että ilmastonmuutos on olemassa, mutta niiden avulla niin me voidaan hyvin nopeasti luoda insentiivejä ja tavallaan sosiaalista painetta ja kertoa ja näyttää ihmisille se ongelma. Ja tässä mielessä mä uskon tosi paljon, että kyllä teknologia tulee, tai sen avulla me voidaan ratkaista tätä, koska mä en keksi mitään muuta asiaa, minkä avulla yhtä nopeasti voitaisiin muuttaa meidän käyttäytymistä. Telia sanoi mulle, että Katri, ei tiede muuta maailmaa. Sitten tietenkin loukkaannut, että miten niin, että katso ympärillesi, kaikki tämä on tieteellisen metodin ansiota. Kunnes mä sitten vähän rauhoituin ja tajusin, että itse asiassa hän on oikeassa. Eli tiede tai tieto itsessään ei ikinä muuta maailmaa. Sitten vasta kun se tieto elää ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa, sitten vasta kun me yhdessä opitaan siitä, sitten vasta kun se muuttaa meissä jotain, niin sitten maailmakin muuttuu. Kovin moni erehtyy ajattelemaan, mutta enkin sillä kun vaan säästetään ja eletään niukemmin ja niin edelleen, että sillä lailla maailma pelastuu ja ilmastonmuutos nujerretaan. Mutta ei se pelastu, ei me saada millään maailmaa käännettyä taaksepäin niihin vanhoihin huonoihin aikoihin, jolloin ilmastonmuutosta ei ollut. Meidän täytyy kehittää teknologiaa, teknologisia ratkaisuja. Oli kyse sitten energiantuotannosta, kierrätettävistä materiaaleista, fiksumista ratkaisuista, mistä tahansa. Mutta ehkä nyt jos mietitään näitä tuoreita työkaluja, näitä digitaalisia työkaluja, niin kuin vaikka tekoälyä, niin nehän tosi monin tavoin tulee tuonne meidän ajattelun alueelle, meidän älyn alueelle. Eli on pystytty kehittämään semmoisia työkaluja, jotka pystyy ihmistä paremmin ajattelemaan jotain asioita, ratkomaan jotain ongelmia. Niin se vaikuttaakin ihmiseen tosi kiinnostavalla tavalla. Koska jos jotain taitoa, jotain ajattelun taitoa tai älyllistä taitoa ei treenaa, niin se pikkuhiljaa hiipuu ja rapistuu. Eli voisi sanoa, että yksi kiinnostavimmista vaikutuksista ihmiseen tällä hetkellä, tai teknologian vaikutuksista, on se, että se muuttaa sitä, mihin me meidän omia aivojamme käytetään. Eli sen lisäksi, että ihminen on tämmöinen teknologinen eläin, me tarvitaan monipuolista teknologiaa, että me vaan selvitään tässä maailmassa. Niin nyt kun teknologia tulee sinne meidän aivotoiminnan alueelle, niin se myös muuttaa sitä, mitä se ihmisäly on ja mihin tätä pääkoppaa kannattaa käyttää. Taaskin me ehkä nähdään, kiinnitetään liikaa huomiota siihen tämän päivän pikkuongelmiin ja räpiköintiin, puhutaan tiedon jälkeisestä ajasta, vaihtoehtoisista faktoista. Meillä on trollit ja botit riehuu tuolla verkossa. Mutta itse asiassa mehän nyt eletään ensimmäistä kertaa ihmiskunnan historiassa, jossa jokaisella on parin napin painalluksen päässä siellä älykännykän kautta. Jos ei ihan jokaisella, niin suurimmalla osalla maailmaa ja ainakin Suomessa jokaisella. Käytännössä maailman kaikki tieto, hyödyllinen, tarpeellinen, välttämätön tieto. Ongelma on tietenkin se, että siellä on ne loputtomat somekeskustelut ja twiittaukset ja kissavideot ja niin edelleen. Meillä jokaisella on se vastuu, että me käytetään tätä mahdollisuutta oikein ja hyväksemme, eikä ainoastaan aikaa tappaaksemme. Mutta esimerkiksi nettiä voi käyttää myöskin positiivisesti. Se antaa mahdollisuuden ei ainoastaan löytää toisia samalla tavalla ajattelevia, vaan myöskin päästä sisälle aivan eri lailla ajattelevien maailmaan. Mahdollisuuden paljon paremman, tehokkaamman tavan, mitä meillä ei ole koskaan aikaisemmin ollut. Mutta ehkä mä heittäisin kaikille, vaikka nuorisotyön tekijöille, ohjaajille sen haaste ja kysymyksen, että mitä sellaista sulta saa, mitä ei saa internetistä? Tavallaan siinä on sun arvo, koska kyllä me aina löydetään tietoa ja infoa ja materiaalia, ja aina löytyy paremmat luennoitsijat, mutta se, mitä internetistä ei saa, niin internet ei katso sua silmiin. Se ei kosketa sua alalla, eikä sillä ole kehonkieltä, eikä se laita itseänsä koskaan likoon, tai ei sitä nolota tai hävetä, tai se ei kerro omaa elämäntarinaansa. Tiedättekö, että ne on ne asiat, miksi me halutaan tulla vielä toisen ihmisen luo.
siinä on jälleen se, että se on itsestä kiinni, omasta valinnasta kiinni, että kummalla tavalla sitä käyttää sitten vaikkapa sitä somea. Onko siellä sitten jossakin sipsikalja vegaanikeskusteluryhmässä tai ylilaudassa ja juttelee vaan samaa mieltä olevien kanssa, vai yrittääkö todella luoda niitä keskusteluyhteyksiä, siltoja myöskin eri lailla ajattelevia maailman kokevia? Ja tavallaan tämä digitalisaatio, jotkut voi ajatella, että se vieraannuttaa meitä ihmisyydestä. Ehkä ekaksi se tekee, koska me luullaan, että me saadaan digitaalisten laitteiden kautta yhteys, mutta me ei onnistuta siinä. Niin pitkällä tähtäimellä se tekee meille palveluksen. Koska se opettaa, se pakottaa meitä sivistymään ja jalostumaan ja tavallaan keskittymään niin oikeasti tärkeisiin asioihin. Niin kun me huomataan, että meille tulee vaihtoehto, että tuot netistä saa sitä sun tätä, niin jokaisen ihmisen pitää miettiä, että no mitä sellaista mulla on annettavaa, mitä yksikään robotti tai kone ei voi antaa. Ja nyt me ollaan todella syvällä siitä, mitä on olla ihminen. Ihminen toiselle toiselle. Ja tulevaisuudessa ohjaaminen, niin se on sitä, että en mä tule kertoa sulle, mitä sä oot internetistä. Kyllä sä löydät, jos internet on pätevämpi. Mutta mä oon tässä, koska mä tunnen, mitä sä tunnet. Suurimmalta osalta ihmisistä löytyy aivoista just ne mekanismit, joita tulevaisuuden työ edellyttää. Kaikki meistä osaa aivan varmasti oppia uutta. Kaikki meistä osaa olla empaattisia. Kaikki meistä osaa ajatella luovasti. Enemmän on kyse just siitä toisesta jutusta, minkä nostit esille, että onko meidän rakenteet valmiita tähän. Koska musta tuntuu, että varsinkin usein työorganisaatioissa on semmoisia rakenteita, jotka itse asiassa tämmöistä ajattelua vastaan. Esimerkiksi oppiminen. Tiedetään, että oppiminen on tehokkainta silloin, kun ihminen opetellessaan suoriutuu epätasaisesti, tekee enemmän virheitä, toimii siellä niin kuin omien taitojen rajoilla. Silloin, kun on paljon hämmennyksen tunnetta, silloin, kun saa olla utelias, silloin, kun saa liikkua, olla liikkeessä. Nämä on yleensä kaikki semmoisia juttuja, joista pyritään pois työorganisaatioissa, koska ajatellaan, että se on tehokasta, jos kaikki tiedetään ennalta ja on selkeät roolit ja ei mokailla, ei olla hämmennyksen tilassa. Sama koskee myös empatiaa. Tosi monissa työorganisaatioissa on hirveästi empatiaa estäviä piirteitä. Että puhutellaan, ei tiedetä toisista mitään niin kuin sen työroolin ulkopuolella, puhutellaan toisia sen roolin kautta. Voi olla yksilöiden välistä kilpailua, joka tosi tehokkaasti estää empatiaa tai ainakin sitä niin kuin yhteistyötä. Ja just tällaisia me vastaan te asetelmia syntyy aika herkästi vaikka osastojen välille. Niin enemmän musta tuntuu, että kyse on just niistä rakenteista. Mutta kyllä me kaikki osataan tämä, että ei ole tavallaan muuta kuin semmoista arkijärjen käyttöä, sitten jos päästäisiin puhumaan niistä rakenteista. Me ei ole koskaan oltu niin vapaita opetusinstituuteista kuin me ollaan nyt. Aina ennen tarvittiin opettaja tai ekspertti omaan kylään tai kaupunkiin. Jos ei ollut, niin et voinut mitään, et päässyt oppimaan. Tänä päivänä sä voit ottaa nettikurssi maailman parhaista yliopistoista tai kuunnella maailman huippuja pedagogeja. Ja se tapahtuu omalta kotisalvat lähes ilmaiseksi. Ja just varmaan tämmöinen vuorovaikutukseen liittyvät taidot, niin kuin empatia, tunneäly, niin ne varmasti korostuu ihmisten työssä, koska niitä on vaikea koneelle opettaa. Ja sitten semmoinen monimutkainen ongelmanratkaisu, kontekstisidonnaisten asioiden ymmärtäminen, semmoinen joustava tiedon soveltaminen, luova ajattelu. Nämä on ehkä semmoisia, joita on toistaiseksi ainakin koneelle vaikea opettaa. Myöskin oppiminen. Vaikka sillä saralla tapahtuu vaikuttavaa kehitystä koneoppimisen parissa, niin toistaiseksi silti ihmisaivot on siinä lyömättömät just sen joustavuuden takia. Tämä tarkoittaa sitten aikamoisia oppimisvaatimuksia tai uusia oppimisvaatimuksia ihmisille mun mielestä. Ja kyllähän peruskouluissa onkin tähän reagoitu. Eli perusopetussuunnitelmaan on tullut just tätä enemmän yhdessä tekemistä ja sitä kautta ehkä sen vuorovaikutuksen harjoittelua ja tämmöistä laaja-alaista ilmiöiden käsittelyä. Tänä päivänä teinit opettaa vanhemmille isovanhemmille, mitä puhelinta käytetään tai miten läppäristä löytyy oikeat asiat. Mä en tiedä, onko koskaan ollut historiassa tämmöistä hetkeä, että niin kun lapset ja nuoret, niin ne kertoo fundamentaalisen tärkeitä asioita vaikka työelämästä ylöspäin, eikä toisinpäin. Täytyy muistaa, että me kuitenkin tämä maailma on aivan uskomaton menestystarina. Me ei vaan huomata sitä, koska me katsotaan sitä mustien lasien lävitse. Ja media tietää, mitä me halutaan. Me halutaan äkillisiä, huonoja, kauheita uutisia, sotia, terroritekoja, perhetragedioita. Itse kukin voi katsoa, että mitä se sormi ensimmäisenä klikkaa vaikka siinä kännykän uutissivulla.
me saadaan sitä, mitä me halutaan ja unohdetaan, että siellä taustalla se maailma suuressa mitassa menee kohisten yhä parempaan suuntaan lähes kaikilla mittareilla, ympäristön tilaa pois laskettuna, mutta sanotaan ihmisen maailma. Maailman ihmiset on vapaampia, terveempiä, pitkäikäisempiä, onnellisempia, vauraampia, mitä tahansa haluakaan sanoa. Me unohdetaan se kovin helposti, tämä uskomaton suursaavutus, ja kiinnitetään vaan huomiota siihen, mikä ei ole vielä ihan niin kuin Strömsössä.